Ja mä oon itse asiassa vielä toisellekin kaverille tämmösen laittanut. Ja
olemassa tällainen myös. Hänellä on siis kaksi poikaa ennestään, ja hän odottaa nyt siis kolmatta lasta. Ja tällainen karhukassi. Mä kutsun näitä niinku jumppakasseiksi tai uimakasseiksi. Ne on tällaisia, niissä on semmoiset pienet niinku naruolkaimet, ja nää on hirveän käteviä esimerkiksi, jos mennään vaikka uimaan tai jonnekin, niin tänne heittää uimapukuja, uikkaria, juomapulloja, mitä nyt muuta tarvitseekaan. Tai sitten ne voi laittaa, tai voi olla kerrokassi, kun menee päiväkotiin tai näin. Niin tänne kerrokassi voi laittaa vaikka varavaatteet tai ihan mitä vaan. Ja tässä on tällaisia söpösiä karhun naamoja. Tää on tällainen kuin okran sävyinen, itse asiassa saman sävyinen kuin tuo äskeisen viltin tiikerin naama tuolla. Ja mä ajattelin, että mä laitan hänen pojilleen tällaiset pienet uimakassit tähän mukaan. Ja tää oli mulla tosiaan lahjalaatikossa odottamassa. Ja mä pääsen näin myös näppärästi siitä eroon, kun mä lähden uis Suomeen. Tämän hankin sitten toiselle pojalle. Siinä on pelikaani. Pelikaaneilla on tuolla kuussansa kala. Ja tää on samanlainen tällainen kassi, uimakassi. Ja musta on ihan niin kuin mä en halua ostaa vaan pelkkiä, että se on auto ja tällaista. Et musta on kiva, että ne voi olla jotain muutakin. Ja eläimet on niin ihana vaihto, että ei tarvitse olla autoja ja tytölle jotain huulipunia, vaan esimerkiksi tämmösiä hauskaasti graafisesti tehtyjä eläimiä, niin ihan mun suosikki. Ja mä itse asiassa kärsin vähän tuskaa tällä hetkellä siitä, että mun omat lapset alkaa olla niin isoja, että ne ei niin kuin enää osaa arvostaa tämmöisiä ihania eläinkuosia, vaan ne haluaa jotain siis coolia vaatetta. Onneksi mun poika nyt vielä hyväksyy, hän on 6V, niin hän hyväksyy vielä tällaisia eläinkuosia. Mutta mä voin ihan vaan kavereilleni kertoa, että mä niin kuin aion todellakin ihan järjestelmällisesti ja törkeästi siirtyä laajomaan heidän lapsiaan sitten kaikilla ihanilla eläinkuoseilla, koska mut sulle enää niin ihania. Oispa vielä vauva. Vois pukea sitä kaikki ihanin tommosiin eläinkuosijuttuihin. Ah. Joo, ei tuu kyllä kenelle tällaista, mutta sitten pumpkin patch. Kauluspaita. Oi ei. Ihan tavallinen kauluspaita. Tää on vähän isompi, tää ei ole ihan vastasyntyneen kokoinen, tää on 12-18 kuukautta. Mutta mä löysin nää, itse asiassa tää on tää laput kiinni kirpparelta. Tässä on yksi toinen, minkä mä näytän kohta, niin mä ajattelin, että mä laitan nää kans sitten eteenpäin sinne suuntaan. Ja meillä kaveripiirissä harrastetaan aika paljon kierrätystä. Kierrätetään vaatteita niin kuin toisillemme. Eli kun tulee pieneksi jääviä vaatteita, niin ne menee sitten seuraavalle kaverille, jolla on vähän pienempiä lapsia tai näin edelleen, tai kirpparille. Ja me kierretään paljon kirppareita, kaikki me mammat. No ei nyt ehkä ihan kaikki, mutta aika moni meistä. Ja meillä on semmoinen periaate, että aina saa ja pitää tuoda laajoja kirpparilta, jos mahdollista. Et lapset ei tarvitse uusia asioita, ne ei tarvitse uusia kalliita vaatteita, ne ei tarvitse uusia kalliita leluja kierrätä. Eli niin kun, jos esimerkiksi vaikka sulle tulee joku auto tai leikopaketti tai joku muu, joka sulla on jo, niin mulla se siirtyy automaattisesti lahjalaatikkoon ja sit mä annan sen eteenpäin. Tai sitten jos on niinku esimerkiksi semmoinen, meillä omat lapset ei enää leiki, niin sen voi antaa niinku kaverille sitten eteenpäin. Toki mä haluan, että ne on hyvä kunto, siihen mä nyt mitään niinku maaleja menettäneitä pikkuautoja anna synttärilahjaksi. Mutta mä voin koota esimerkiksi semmoisen synttärilahjan niinku bussin kirpparilta löytyneistä kivoista jutuista ja antaa semmoisen lahjaksi. Ja mä mielellään myös kierrätän leluja sillä lailla, että jos meillä on autoja, millä ei enää leikitä, niin mä kokoon niistä pienen nipun ja annan vaikka päiväkotiin tai annan kaverille, että se voi antaa niitä eteenpäin sitten omille lapsille leikkeihin ja touhuihin ja tälleen näin. Mä uskon tosi vahvasti semmoisen kierrättämisen.
tosiaan laputkin, kun täällä hintalapu, mun pitää ehkä poistaa se täältä. No, katsokaa mikä pieni neule. Voi ei. Ihana. Mun kaverilla on aika sellainen perinteinen vaatemaku, sellainen aika hillitty, siisti, ei mitään tosi räikeitä värejä. Ja mä toivon nyt kovasti, että mä saan tämän tämmösen yhden oranssitumman sinisen pikkuhupparin tungettua jotenkin vahingossa läpi hänen puolustuksesta. Tykkään ihan hirveästi jotenkin ostaa lasten vaatteita ja varsinkin kun ne tulee näin tämmöisenä löytöinä, laput kiinni kirpparilta, parasta. Ja mä muistan, kun mulla vähän sydämestä kouraisi, kun mä tajusin, että yksikään mun lapsista ei enää käytä niitä pikku lasten osaston vaatekokoja, vaan ne on siirtynyt siihen niin kuin isompien lasten vaatekokoihin, kun ne on niin tylsiä. Ne on niin tylsiä, ne on semmosia yksivärisiä, tai sitten niissä on jotain niin kuin tällaisia kuulee yksityiskohtia tai jotain muuta, sitten sydämestä kirpaisi. Onneksi on ystävät, joille mä voin lähettää salapaketteja ja Suomessa ostaa sitten vastaavasti salapaketteja. Mulla on myös sellainen taktiikka, että jos mä näen kirppikselle jotain mielenkiintoista, joka saattaisi olla jonkun mun kaverin näköistä, niin mä otan kuvan ja lähetän hänelle vaikka WhatsApp-viestin, että hei, onko tää sun näköinen, otanko sulle 2 euroa, tai näin. Ja samoin kuin mun täti, me tykätään molemmat Minna Parikan kengistä. Nykyään hän ei tosiaan enää tee kenkiä, hän on luopunut valitettavasti siitä bisneksestä. Mutta kun me nähtiin jossain alennusmyynnissä jotain semmoisia, jotka olisi niinku natsannut, niin laiteltiin toisillemme viestejä ja laitellaan edelleenkin. Mä itse asiassa huomasin, mä kuulun Facebookissa semmoiseen kenkäkirpputorin kuin kenkäkirpputori Opsista. Liittykää sinne. Siellä on laadukkaita merkkikenkiä aika edullisesti sillä lailla, että siellä vähän semmoisena yleislinjauksena se, että niiden kenkien pitää olla pikkusen vähän semmoisia erikoisempia, ei mitään ehkä ihan henkkamaukka kenkuleita, vaan ehkä enemmän sellainen merkkikenkiä. Niin sieltä just eilen bongasin niin makeet vaaleanpunaiset Vansit, koko 42, mun äitellä on 42 jalka, mulla on 41. Että laitoin hänelle heti viesti, olisiko nämä sun näköiset, mutta hän oli just ostanut Marimekon semmoset vaaleanpunaiset unikkokengät, jotka on ihan saman pinkit kuin ne Vansit siellä. Mutta tosi ihania kenkiä, kenkäkirppis Hupsiksella ja hyvä kuntos. Ja mä oon sieltä useammat kengät itse asiassa itsellekin ostanut, että noudatan elämän oppejani sillä saralla. Ja sit kun sä saat ne edullisesti, niin se on vähän sellainen jotenkin niin kuin kynnys ostaa on paljon pienempi kuin että sä ostat jotkut kengät, jotka maksaa jiljona miljoona. Jotkut, en tiedä, Vivienne Westwoodit. No Vivienne Westwoodit ei ole kyllä jiljona miljoona, mutta saattaa ainakin hinta vielä olla. Olen ostanut sieltä muutamat Vivienne Westwoodin Melissan korkokengät. Ihani. Tämmöisiä ajatuksia tänään. Toivon kanssa kirpputorihaukkojen jossain vaiheessa tekevän myös kirpputorivideoita. Olisi kiva nähdä, että minkälaisia juttuja te olette löytäneet Suomen kirpputoreilta. Ehkä semmoinen keskustelu siitä, mitkä on myös parhaita kirpputoreja omalla alueella. Koska me ollaan joskus kavereiden kanssa tehty semmoisia kirpputorikiertueita, että me hypätään autoon ja ajetaan vähän pidemmän matkan päähän kirppareita katselemaan. Kun tuntuu, että välillä Helsingissä tai Espoossa ja näin, niin on ehkä nähty vähän ne kirpparit jo, niin on hauskaa lähteä aarteen etsintään vähän kauemmas, niin olisi joskus kiva, että joku tekisi semmoisia kirpparivideoita, että kun asun täällä Turun seudulla, niin käyn näissä kirpputoreissa, tai kun asun täällä Porin, Vaasan, Oulun seudulla, niin käyn näissä kirppareissa. Ja olen löytänyt sieltä tämän ja tämän ja tämän ja tämän ja tämän. Niistä tulee jotenkin hyvä mieli. Samoin kuin olisi ihanaa, että joku tekisi semmoisen videon, että se vaan kulkee kirpparilla ja hipeltää niitä tavaroita. Saisi olla vaikka ihan normi äänelläkin tai soft spokenina. Niin sit voisi vähän niin kuin itsekin käydä se kirpparilla hänen mukana. Miten olisi flikkanen, tekisikö semmoisen videon, jos mä oikein kovasti pyytäisin? Tiedän, että flikkanen kirppareita kiertää. Siksi toivoin tällaista. Mut joo, hauskaa päivää sinne. Mä lähden viemään näitä postia.